Wow. Se hyökkää sun päässä heti kun se avaa ovetus. Moi! Terve! Me tultiin käymään vähän taas. Tulitte vähän koiraa kattoo vai? Niin, juu, hänkin tuli vähän pitkästä aikaa katsoa, että onko koira kasvanut. Ja niin, koitten poikin. Sitten ei saa niitä piisaplia. No voi. Ei silmä vaan sit. On se vähän vai kasvanut vai? Sapli, rauhoitu. Hei, ei hypitä. No niin, rauhaa. Ja sit Matias ja sit silmälasit siellä. Ei sentään mennyt rikki. No nyt on kippaa. No niin, se on ihanaa kun joku tulee. Kauhean leikki siellä päällä ainakin. No sehän oli virtaa tää, kun hän on huilannut, kun mä tulin töistä. Niin. Jaa. Joo. Ai, joo. On vähän terävä kyllä, tuolla pitää vaan. No niin, nyt on hyvä. Jalat Joo. ihmeelliseksi. Joo, hänellä on tämmönen. Joo. Hei! Nyt loppuu. Nyt sä alat menee ihan, et sä nyt olla jo hyppinyt kuules. Hermanni. Sä nyt rupeet ihan villiintymään. Tavallaan se ihan saa sitä huomioon tyylillä, että hyppii. Hei! Mitä? Jaas. Joo, ja multaa täytyy. No niin, siellä on projekti. Näkyykö tästä mitään oikein? Näkyy ihan hyvin. Totemipaalu. Siinä on joku, mitäs tää oli pitkä? 2,5 metriä vai? Tää tukki. Mistä on tehty? No niin. 6 puuta. On aika. Hieno naamoja. Kyllä. Tää on vähän, Ota siitä lähisi. tää on vähän ehkä pervon näköinen tää. Joo. Joo. Siitä tulee aika komme. Kyllä. Eli siis tädille tilaustyönä tämmöstä totemipaalua niin teen, niin siinä on tuo ensimmäinen naama on nainen, mikä tuo ylhäällä. Siitä lähtee hiukset alaspäin. Niistä tulee keltaista. Sitten nämä muut esittää sit vähän niinku miehiä, mutta en mä tiedä mikä, onko toi mies vai mikä toi on. Mikä? Se on joku. Se on vähän ihmeellisempi tyyppi. niin. Toi on tommonen, voisi sanoa, ällistynyt tuo tyyppi. Tosta tulee ärtynyt. Se onkin vähän sen näköinen, että siltä on viinat loppunut kesken. Niin. Mahtaa niin, vituuttaa. Juu, se on semmonen. Ja Mutta tää seuraava tyyppi on sen näköinen, että siltä ei ole viinat loppunut. niin. Siitä tulee se on ottanut vähän liikaa. Ja sit toi on tommonen kuulityyppi vaan ja toi on tommonen, mikä se nyt on, höpsähtänyt. Se on vähän. Se on vähän. Tuolta lähtee vähän, se on niinku, menee koko ajan vihreämmäksi on silmä. Niin. Et niinku tässä menee, tässä on vähän tässä lähtee vähän niinku kelleltävästä. Sitten menee vähän vihreämmäksi, vihreämmäksi, tuolla vihreän tuolla. Ja vuorilaudat ikkunat.
Hittaasti menee, ihme kun ei puuttua. Niin, viimeksi kun mä olin tässä näin tekemässä tätä maalaamasta, oliko se toisessa kellolla, niin tuossa on semmonen kissa tuossa kuuseilla vieressä ja se rupesi maukumaan siinä sillä ja sitten mä katsoin sitä ja se katsoi mua päin ja sitten se maukui siinä niin. Sitten mä ihmettelin, okei. Mä menin katsomaan sitä. Sitten se näytti, että kato mä oon tuolla metsästänyt tämmösen rotan täällä. Mun mielestä se oli rotta. Sitten se löi sitä siinä. Sitten se rupesi syömään sitä siinä. Ja kun mä menin sen työn, niin se näytti, että kato tänne. Mä syön tätä näin. Piti ottaa se video, mutta mulla oli akku loppuun mennä. Kännykästä ei saanut. No. Mitä rohkaisuryyppy. Niin, pitää olla kirkasta mukana aina. Noin. Tää on kylläkin ihan tämmöstä näin. Tällaista näin. Näin. Tällaista rohkaisua. Tai siis, eihän tässä ole sitä mitä sanotaan. Ei siinä olisi mitä pitäisi olla, mutta puutteellinen juoma. Tulee toi parru sun päähän. Niin. Se voi vittu, se olisikin minun tuuri taas vaihteeksi. Se tulee joku katon tekemisessä konsonaa. Niinpä. Muistat varmaan vieläkin. Kyllä. Koko ajan vaan tulee taiteellisemmaksi ja taiteellisemmaksi nämä videot, mitä enemmän tulee pölökkyjä piähän. Niin.